Nice! Graceful beauty, work your spell. Phoebus loves the way you twirl so well. Dance, pretty gypsy. Dance, dance, dancing Esmeralda. Pyöritä tamburiinista, niin saat Esmeraldan tanssimaan. Teltta ja tarvikkeet myydään erikseen. Loistava lämäri. Mahtava uutuuspeli Kanadasta. Opin lämäritaituriksi. Vain 6000 peliä tarjolla täksijouluksi. Hae äkkiä omasi. Yes! Mä oon mestari! Muista, loistava lämäri. Hei, nyt he ovat ryövänneet pankin, linnakkeen ja kaiken. Kellogg's Cornflakes esittelee Cornelius Kukon. Mikään ei saa sinua liikkeelle aamuisin niin kuin Kellogg's Cornflakes. Osa kunnon aamiaista. A good night to you, to you. A good night to me, to me. A good night to us, a good night to me, a good night to you. Everybody! A good night to us, a good night. Nighttime or daytime is the right time for Barbie and you. Barbie and you. Nightwear and underwear. Saatavana Anttilasta. Nyt ne tulevat! Joulun uutuuspelit Nintendolta. Pinocchio ja NHL 97. Heti pelaamaan! Taistelu universumin vapaudesta alkaa. Tähtien sota. Power of the Force-sarja. X-Wing hävittäjä. Avaruuden tulivoimaisin taistelualus. Lasertykit. Laseräänet. Taistele Luke Skywalkerin urheissa joukoissa. Voita Darth Vader ja paha imperium. Tähtien sota. Olkoon voima kanssanne. Olen myyristä nopein ja taitavin ja voitan kultaisen lapion. Myyräpeli! Lasten suursuosikki tänäkin vuonna. Osta mahtava vauhdikas myyräpeli ja kohta möyrii myyrät kilpaa. Laatupeli Ravensburgerilta. Katso, ihan oikea valo säihkyy uusissa Pretty Light Skydancereissa. Kaulakorussa on valo ja valettitossuissa, kuten jalokivissäkin. Lähetä ne liikkeelle ja näe niiden nousevan korkealle tanssien, loistaen ja säteillen. Koe loistavat Skydancerit omassa lelukaupassasi. Voit sä lopettaa? Juustopäät! Juustopäät! Et sä taju levykaupassa? Walt Disney Pictures esittää Notre Damen kellonsoittaja. Tänne päin. Koe erilainen Disney-elämys. Pauttia, istu. Jännitystä, huumoria. Notre Damen kellonsoittaja. Me aina sanottiin, että sä olet söpö.